Urheilukierro Jaahakaltas, morjes. Nyt mä näytän sulle, miten sä avaat tuplapallolla sun säären, tai tuon niin sanotusti penikan. Ja tää tuplapallo nyt, niin jos ei sulla ole tämmöstä, mutta sulla löytyy esimerkiksi jotain tennispalloja ynnä muita, niin sä voit tehdä semmoisen, että sä laitat vaikka sukan sisään kaksi palloa, teippaat sen pään kiinni, tai vaikka teipillä teippaat pari palloa yhteen. Mutta tämä tuplapallo on siitä hyvä, että tämä on jämäkkä, ne pallot pysyy niinku sopivalla etäisyydellä toisistaan, ja tämä on tarpeeksi kova tämä pallo, että sä oikeasti pääset tarpeeksi napakasti sinne hieromaan. Ja hyvä tässä tuplapallossa nyt säärenkin on se, että jos sä nyt tunnustelet tätä sun säären etuosa, niin sä tunnet, että tässä on tämä luun reuna. Niin sä voit laittaa tämän pallon esimerkiksi niin, että toinen puoli on tässä luun päällä, ja toinen puoli tulee tuohon lihaksen päälle. Niin, että se pallo niin painaa tuota lihasta, niin kuin venyttää poispäin tuosta luusta. Toinen vaihtoehto on se, että sä laitat sen pallon niin, että toinen pallo tulee tänne enempi niin kuin säären ulkoreunaan, ja toinen tulee siihen luun reunaan, siihen lihaksen päälle. Voit kokeilla molempia. Ja siitä sitten tähän niin kuin nelinkontin päälle, ja sieltä rullaa. Alhaalta ylöspäin ja kevennys, kun palautetaan takaisin. Ja jos sulla on se sääripinkelä, että sulla on vaikka sitä penikkavaivaa, niin kannattaa tehdä varovasti, koska no sä varmaan tiedätkin, se on yleensä hyvin, hyvin kipeä toi sääri, jos se on oikein juminen sieltä. Etenkin jos se on sitä penikkavaivaa, että sä oot päässyt tulehtumaan, niin tee kevyesti. Mutta täällä pääsee oikein loistavasti tuohon ihan siihen luun reunaan. Ja se on yksi semmonen tuo säären läpikäynti, mikä onnistuu lähinnä vaan tällä tuplapallolla. Sillä, että meillä on kaksi palloa vierekkäin, tässä on tämä väli, mihin saadaan esimerkiksi se luureuna. Jos haluat oppia esimerkiksi tämän tuplapallon tarkempaa käyttöä tai noita muita itsehierontavälineitä, faskiakrapoja ja muita, niin tutustu tuohon putkirullakurssiin. Videolisätiedoissa on esittely sivulle linkki. Käy tsekkaamassa se, nähdään ensi videolla.